No niin, siis metsi niinku heräs tälleet. Mä olin sonnustautunut tälleeks formakaupan viekö. Tää mun niinku goatee tässä näin, missä vähän niinku symboloi semmoista niinku potenssiina. On vitun tiukkaa shitti tää on turkun. Tämmöistä röörirokkelaset, että pääsee lähtekemään sillä rööperissä. Se kuulosti paremmalta käsikirjoitettuna, ja sitten seuraavaksi meidän täältä näitä... Tutuus ei unohtuisi. Oh, yeah.